Saan tartuneet aseisiin seuratessa yle Jumalan käskyä. Vuonna 1611 saaristo joutui taas Ruotsin vallan alaiseksi ja silloin luostari hävitettiin kokonaan. Ja 100 vuotta Valamo oli elottomana. Vain pohjoisolta ajalta laulataan Suomesta. No, tavallisesti laulaa Suomessa joskus 4 laulaja. No, tänään heitä on 5. Nyt Valamossa on vierailemassa Euroopan paras radan lasso, Vladimir Ilja. Viikoksi Kuopio osallistui pääosiin. Mielenkiintoista. Mikä sen Kuopion? No siinä on varmaan ollut täällä. Kaksi, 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 kaks
Aunuksen kaupunki ja aamulla. Hotelli Olonka. Aunuksen luterilainen kirkko. Täällä on tämmöinen maininta, että luostarin veljestö odottaa vilpitöntä apua niiltä, jotka eivät ole välinpitämättömiä luoteis-Venäjän suurimman hengellisen keskuksen kohtalosta. Mutta ainakin nyt on taas toiminta saatu alkuun ja se me nähdään sitten aika pian, miten se on lähtenyt käyntiin.
maakuntaan. Se on töihin, onnenpäivä bussillaan. Kuhan päästiin matkansa maailmaan. Laitan turvan yön, se on päivä kaasua. Hyvä matka tästä tulee meille taas. Nyt vaan pääsen kotiin, illaksi saunomaan. Aja hiljaa, Seppo nyt vaan, niin me iloisina matkaa taivetaan. Matkalta sitten tätä syväriä pitkin edelleen sitten Ääniselle ja Ääniseltä sitten Stalinin kanavaa pitkin sieltä sitten edelleen sitten Nelomorskin liitiseen surottaa ja sieltä sitten pienen merelle. Niin on tuo ensimmäinen syväinen voimalaitos ja sitten edelleen vielä äänisessä päin Spotbrodissa on. Oikealta sitten, ne vaan pitkin tullaan sitten, jos tullaan Valtokalta.
The other ones are in the air. All the other statues of horses are gone up.
ollut löytyy sieltä jotain muuta. Pääosin kaikki rantoja siistyttäjä oli kanssa. Miettis aikaa esimerkiksi pyytykasa vähentää rannatpintaan. On myöskin maisemoitu sitten ja myöskin ravintoloita löytynyt tuohon rantaan. Eteenpäin se näkyy myöskin tuo muistomerkki. Aika paljon tyhjiä huoneistoja ja muuta kuin siitä vaaja katsakselle. Ravintolassa on kairokas, on tuo ylhäällä on terassi. Tässä oli yhteen aikaan parkkipaikalla P-analogi mainostaa Mercedes-autoille. Nyt se on otettu pois. Rantaa ihan tässä lähellä. Tässä on parikin tää Runopek-restoraani ja tässä on toinen vieressä ihan tuossa jätikolla. Ja tähän tulee sitten näitä apartamentos-tyyppisiä asuntoja kahteen pyöreen näköiseen taloon. Tässä oli aika se Volma-kauppa, jos vuostalehti kunkirjoittaa tullut tässä. Sen mukaan pitäisi olla Volma. Eli apartamenttoja tulee siihen, niin sitten annettiin ne Repinskaja hotelli ja vasemmalle puolelle. Se laatu ei nyt ihan tähän maailman parasta lähtöllä. Ja sitten se on annettu kontrollien kyllä oikealla puolella tämä alue. Siinä on ainoastaan minun varmaan mielikuvissa asettaa rajan tällä rakentamisella. Ei tässä näkee mielikuvitusta oli sitten. Ja sitten nuo rannat horisontissa näkyy Kronstadtin silhuetti ja myöskin nuo patorakennelmat siltoineen näkyy kirkkaalla ilmalla varsinkin erittäin hyvin tuolla. Ja tuoltahan pääsee näkyisesti ajamaan patoa pitkin, joksi toinen on 20 kilometriä matkaa, niin pääsee kaupunkiin ja sitä edelleen nykyisesti, kun se tuntelee pitkin. Aivan vähemmän alitsi ja sinne Lomonosoveen Orenjepalmin puolelle ja tällä puolelle Suomenlahtaa. Pystyy kieltämään Pietarin periaatteessa ohitustietä kokonaan. Erilaisia rantaravintoloita. Melkein minkä näköisiä vaan. Hotelli Casablanca entinen. Taiteilijoiden ja säveltäjien kirjailijoiden lomakote. Tuossa paikalla siellä yksityinen. Joku nämä muutkin tässä. Repino jää taakse, tullaan Kumaravaan eli Kelmopeen. Kompleksi tämä on tosi tasokas paikka myöskin ravintola. Siinä on nuo lammikot ja sieltä voi sitten kalastella ja joku sitten antaa ohjeet, miten keittiö valmistaa tuon päivällisen sitten kalastuksen saalista. Mä näen, että on innokkaita kalastajia, tuossa on yksi ilmentymä siitä. Tästä tulee meille taas.
Paljon on Helsinkiin? Onko täällä sanottu paljon Helsinkiin? Thank you.
on tuota Viipurinlahtea, oikealla puolella Suomen veden pohjaa, ja näiden siltojen oli tästä sitten tuo Saimaan kanavan väyläkin kulkee. Muista Lahtasen ympäristä tieharoa sitten pystyttämään. Lujamalle tie meni tuosta aikaisemmin. Tuota oikealle menevää tietä pitkin. Toki pääsee nyttenkin sieltä, mutta ohjattu reitti menee tuosta.